Oskari Osku Forsman, Vaasan palloseuraan saavuit tässä parisen viikkoa sitten ja ensimmäisessä myöskin pelaajaesittelyssä niin lähdetään maalivahti alakerrasta päin. Joten tässä nyt Osku sulle joitain kysymyksiä, että meidän vepsulaiset saa vähän paremmin tietoisuutta sinusta. Lähdetään ihan kuule sillä kysymyksellä eka, että mitä sulle kuuluu? Tosi hyvää nyt kuuluu, että on saanut niinku muuttosetit jo niinku valmiimmaksi päin ja arki on niinku lähtenyt rullaamaan hyvin ja tosi hyvin otettu joukkueessa vastaan ja vaikuttaa tosi ammattimaiselta ja hyviä tyyppejä, kun joukkue täys, niin kyllä tässä tosi hyvä ja motivoitunut fiilis, niin mennään eteenpäin. Kyllä. Mitäs sitten, jos ajatellaan, mennään ihan tulevaan kauteen, niin mitä odotuksia on tulevaa kautta ajatellen? No totta kai toivois, että niin kuin pystyttäisiin pääsemään sinne mitalisarjaan, eli kuuden joukkoon. Se olisi tosi hieno homma, että nousia joukkueena pystyttäisiin semmoinen temppu tekemään. Kyllä mä näen, että tällä harjoittelulla, mitä me tehdään, täällä on tosi kovaa reenaamista meillä nyt on, että mun 15 vuoden ammattilaisuralla liuaimisesti niin kuin raskain talven viikkorytmi on tällä hetkellä päällä ja ei niin kuin siitä asiasta ainakaan hommat jää kiinni. Että tietysti muutama vahvistus varmaan huutaa, että saadaan leveyttä rinkkiin, mutta kyllä mä näen, että joukkueellisesti niin kuuden joukkueen pitää olla tavoite ensi kaudella ja tietysti omalla kohdalla niin olisi kiva saada Ever Present Season, eli tässä pelattua kaikki pelit, että se on mun oma henkilökohtainen haaste, minkä haluan saavuttaa ensi kaudella. Juuri näin. Sä tuossa aikaisemmin jo avasit vähän joukkuetta, tämänhetkistä joukkuetta, mutta mitä mieltä sä oot tämänhetkisestä joukkueesta, mitä on nytten jo kasattuna? Joo, toki mä oon reilun viikon tässä harjoitellut ja onko nyt ollut 4 kenttäreeniä, niin ei ihan niin kuin täyttä kuvaa tietenkään ole niin kuin siitä asiasta vielä, kun se pelikin tuossa peruttiin, mikä piti olla Oulua vastaan, valitettavasti peruttiin, niin ei osaa ehkä niin laajallisesti sanoa siitä vielä, mutta kyllä mä näen, että tässä on, niin kuin, enkä tunne kauheastikaan myös pelaajia etukäteen täältä, joten siinäkin mielessä vaikea vastata tuohon tarkalleen, mutta kyllä niin kuin, mikä niin kuin jätki asenne on joka ikisellä tässä ja kaikki puolta yhteen hiileen ja kuinka motivoituneita ammattilaisia ja ammattimaisia pelaajia kaikki on, niin mutta kyllä mä näen, että tässä tulee olemaan hyvä niin kuin kilpailutilanne ja hyvä niin kuin meininki niin kuin joukkueen kanssa ja niin kuin huomaa, että joukkueen henki on ollut varmasti viimeinkin tosi hyvä, että tuntuu, että olisi tullut niin kuin yhteen suureen perheeseen heti ensimmäisestä päivästä. Se on kiva. Just näin, kiva kuulla. Mitä, ja toihan nyt vähän sitten avaakin jo sitä niin kuin fiilistä siellä, mitkä fiilikset kopissa on nyt, kun sä oot reilun viikon ollut talossa. Joo, tosiaankin, että on niin kuin hyvin päässyt sisään ja niin kuin otettu hyvin vastaan ja tässä on hyvä köri jätkiä ja myös valmentajat ja huoltajat niin on hyvää meininkiä tuonut ja se on kyllä kiva, tietysti ihmeellistä aluksi kun kuulee suomea pelkästään kopissa, kun on siellä Ahvenanmaalla ollut 3 vuotta, siellä englantia ja ruotsia enemmän puhuttu. Mutta kyllä siihenkin on tottunut, että pääsee taas oman kielen pariin. Ihan niin kuin tosi hyvä meininki on ja tuntee jo kaikki aika hyvin ja tästä lähtee vaihtelemaan ja hyvällä meininkiä. Kyllä, just näin. Sulla onkin juuri tämä kaksikielisyys siellä. Maarianhaminassa varmaan korostui tosi tosi vahvasti. Mennään vähän sitten sun historiaan. Niin mistä vaiheessa sä siirryit tolppien väliin? Ootko sä pelannut siellä niin kuin kentän puolella? Kuinka junnuvuosina ja näin? Itse asiassa 15-vuotiaaksi saakka mä pelasin 50-50, eli olin niin kuin hyökkääjä ja maalivahti. Joskus oli myös pelejä junnuissa, että pelasin niin kuin ensimmäisen puolen maalissa ja toisen sitten hyökkääjänä tai toisinpäin. Ja sitten 15-vuotiaana niin piti periaatteessa, tuli semmoista indikaattoria, että pitäisi tehdä valinta. Ja sitten mä pohdin asiaa ja sitten mä ajattelin, että juokseminen on ihan sieltä. Mä en niin kuin sitä tykkää tehdä, niin ehkä maalivahti homma olisi mun juttu. Ja toisaalta kyllä mä näen, että mä oon lahjakkaampi maalivahtinakin. Ja ainakin silloin saanut ammattilaisuuden aikaiseksi. Mä luulen, että se oikein päätös on ollut. Ja näin,
Ja en ole katunut sitä päätöstä. Just näin, just näin. Oliko siellä myöskin, kuinka vahvaa se maalivahtivalmennus silloin juniorivuosina? No mulla on ollut vähän huono tilanne siinä mielessä, kun olen käynyt Porissa siis junnuputken läpi. Ja mulla ei ollut ikinä siellä säännöllistä maalivahtivalmennusta. Ja se on aika huono asia ollut mun kehityksen kannalta tietyllä tavalla, että isänkin kanssa kissojen ja koirien kanssa yritettiin etsiä mulle jotain maalivahtivalmentajaa, jotain me siinä kävi yrittämässä, mutta ei siitä mitään tullut, he lopettivat kesken. Ja sitten täysi-ikäisenä, kun meni Interiin 18-vuotiaana, niin sitten mä aloin saamaan vakituista maalivahtivalmennusta, että junnun äänekkaistinsa saanut ja saumataustasta, mutta yrittänyt kiriä teknisissä asioissa. Vähän noin nuorempi nähden, kun itsellä on tämmöinen tausta. Eikä siinä kummempaa. Mahtava kuulla tämän kaltainen historia. Että aina se ei mene niin kuin ruusuilla tanssiminen ja sitten... Joo, ei se. Kyllähän nykyään junioreilla tämmöisessä keskisuuressa kaupungissa, vähän pienemmissäkin, on aika hyvä tilanne siitä. Että sitä kannattaa ottaa niin kuin kaikki irti siinä mielessä, että sitä on saatavilla, koska meillä vanhemman sukupolven maalivahdella niin se ei ollut sillä itsestäänselvyys. Ja mä oon jo itsekin ja olen jo ura-aikana niin kuin jakanut opea nuoremmille maalivahdelle tietyissä seuroissa, ollut maalivahdilla muista. Ja aion niin uran jälkeen tehdä sitä enemmänkin, että jakaa niitä oppeja, että nämä tulevat maalivahdit niin ei olisi sit samassa tilanteessa kuin minä, että saisi laadukasta maalivahtivalmennusta. Se on tosi tärkeä asia maalivahdin kehityksen kannalta, jos haluaa huipulle. Just näin. Ja nythän meillä on ringissä niin sanotusti vanhempaa kokenutta sinä, sitten on Marttisen Teppo, siellä 25 noin, ja sitten on Junnu puolelta myös Antti, ja sitten Vesa Kumpua teitä siinä vie läpi. Millaisia ensikokemuksia Vesan valmennuksen alla? Tosi hyvin ollaan pidetty palavereita. Hän vaikuttaa tosi modernilta maalivahtivalmentaja, joka voi antaa mulle uudenlaisia hyviä ärsykkeitä ja analysoidaan paljon asioita, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja reenitkin vaikuttaa tosi intensiivisiltä, että koko ajan tapahtuu jotain ja sopii mun luonteiselle maalivahdille tosi hyvin, että koko ajan tehdä jotain. Mut siinä on kuitenkin niin järkiajatus kuitenkin taustalla. Ei vaan sohita menemään, miten sattuu. Että tosi niin kuin analyyttistä ja hän painaa hommia tosi paljon niin kuin taustalla. Ja muutenkin näen, että meidän kompa, miten maalivahti, mä kutsun sitä maalivahtitiimiksi, että me ollaan niin kuin oma joukkueen sisällä. Että vaikka totta kai Tepon kanssa ja Antikin kanssa kilpaillaan niin kuin pelipaikasta, niin kyllä mä haluan nähdä, että me ollaan niin kuin, tehdään kaikki hommia joukkueen hyväksi ja se, joka sitten on maalissa, niin tekee parhaansa joukkueen hyväksi ja muut tukee sitä. Ja näin, vaikka molemmat tietenkin haluaa minä ja Teppo pelata ja näin, mutta se on tosi tärkeää, että joukkueessa pysyy hyvä henki ja ollaan nousi joukkue ja näin, niin meillä on tosi haasteellinen kausi edessä, mutta ei saa tuoda semmoista ylimääräistä skismaa ja joukkueen henkeä niin kuin, rakoja, jos meillä on kilpailutilanne kovasti. Just näin, tästä mennäänkin hyvin aasinsiltana, otit jo vähän esille tulevaa kautta. Mitä sä luulet, miksi Vepsu säilyy ensi vuonna sitten Veikkausliigassa? Mitkä on ne eväät siihen? No kyllä mitä nyt tämän lyhyen ajan ollut tässä, niin nähnyt sellaisia hyviä elementtejä, että treenataan kovempaa kuin mikään joukkue ainakaan minun uralla talvikaudella ja 15 vuotta on pelannut ammattilaisena. Ja ollut muun muassa joukkue, joka on voittanut aikoinaan Suomen mestaruuden ja määrällisesti ja myös niin kuin, tuntuu, että treenin laadunkin puolesta niin me treenataan tosi hyvin ja laadukkaasti. Se on semmoinen juttu, millä me voidaan tehdä kilpailuetua, että ollaan sarjan kovakuntoisen joukkue. Ja sitten mä näen, että meillä on tosi hyvä ja selkeä valmentaja, päävalmentaja. Meillä on hyvä auktoriteetti, kaikki kunnioittaa sitä. Ja se on Veikkausliigassa tosi tärkeä, että kaikki pystyy sitoutumaan pelitapaan, joka on selkeä. Ja luotetaan vahvuuksiin, niin sitä kautta me saadaan kollektiivisesti menestystä kentällä. Ja mä näen, että tässä on niin sellainen joukkue, että me joukkueena voidaan, niin kuin, että jos kaikki hoitaa hommansa 100% joka pelissä, koko pelin ajan, niin meillä on mahdollisuus saada tosi hyvä tulos tällä kaudella. Ja niin kuin näen, että se että me ollaan joukkue, niin se on meidän niin kuin suurin vahvuus. Ja totta kai, sitten kun enemmän on täällä, niin osaan sanoa enemmän taktisia asioita ja näin, mutta toistaiseksi mitä on ollut mukana ja käyty läpi
pelin avaamista ja minkälaista jalkapalloa halutaan pelata, niin se vaikuttaa tosi selkeältä. Ja että kaikilla on jo aika hyvä näkemys siitä, mihin me pyritään ja näin. Niin, kun me saadaan iskostettua ja kaikkiin pelaajiin ja myös meihin uusiinkin pelaajiin hyvin, niin mä näen, että meillä on tosi hyvä, niin kuin uskalletaan pelata tosi hyvää rohkeata jalkapalloa ja pidetään pallosta huolta ja sitä kautta saadaan niin kuin vahvistettua vastustajan ja puolustusta. Tulee mielenkiinnolla, odotan kyllä sun analyysejä tämän kauden aikana. Annoit jo hyvää värikuvaa siitä, että miten analysoit, mutta siihen palataan kauden aikana. Sitten vielä viimetteeksi kysytään sellainen, että millainen ja kuka on sun maalivahti esikuva? No kyllä se pienenä nassikkana oli katsomassa Jatsin pelejä aikoinaan. Kyllä mä sanoisin, että siellä oli semmoinen kuin Ilkka Siitonen, legendaarinen maalivahti. Ja myös Jyrki Rovio oli semmoinen. Ja sitten oli myös David Seaman Arsenalissa aikoinaan semmoinen. Mutta näitä näki Rovio ja Siitosen maalissa, niin isot möröt siellä pienen pojan silmissä ja ottivat sen tilan haltuun ja olivat johtajatyyppejä. Niin silloin mä päätin, että tämä maalivahtihomma on kyllä tosi hienoa ja mä haluan olla niin kuin nuo tuolla. Hienoa. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Osku sulle. Ei mitään. Kiitos paljon.